Tähän järjestelmään sisältyy aivan tavattoman suuri ongelma, joka koskee tätä välimiesmenettelyä. Tässä perustetaan siis kansallisen oikeusjärjestelmän rinnalle toinen kansainvälinen oikeusjärjestys, jota voivat käyttää vain kansainväliset yritykset hyväkseen. Onko tämä yksityistetty oikeuslaitos? Tämä on yksityistetty oikeuslaitos. Tämmöinen ennenkuulumaton järjestelmä, jossa yksityiset sijoittajat, vahvat sijoittajat, niillä annetaan mahdollisuus haastaa se valtio, jossa ne toimivat oikeuteen, ei suinkaan sen valtion oikeusjärjestelmän alaisuudessa, vaan sellaisessa uudessa oikeusjärjestelmässä, jonka sisältöä nämä sijoittajat ja sijoittajia lähellä olevat intressit ovat määrittäneet. Siis tässä ei ole Yhdysvaltain ja Euroopan unionin välisestä ongelmasta kysymys lainkaan. Tässä on kysymys sen kansainvälisen pääoman, sijoittajapääoman, vahvojen kansainvälisten taloudellisten toimijoiden ja julkisen vallan, sekä amerikkalaisen julkisen vallan että eurooppalaisen julkisen vallan välisestä ristiriidasta. Slovakiens regering försökte härförleden göra vad den ville, men med hjälp av de så kallade ISDS-klausulerna drogs staten inför rätta i en skiljedomstol av försäkringsbolaget Achmea. Tiedätkö jotain Achmeasta? Tiedän kyllä. Achmea on sellainen Hollannissa rekisteröity yhtiö, joka vei Slovakian valtion tällaiseen välimiesmenettelyyn, kun Slovakian valtiossa vaihtui hallitus. Uusi hallitus peruutti niistä yksityistämistoimista, joihin Slovakian edellinen hallitus oli ryhtynyt Slovakian terveydenhuoltojärjestelmässä. Achmea oli yksityinen yritys, joka oli sitten investoinut tähän terveydenhuoltojärjestelmään. Kun sitten Slovakiassa tehtiin lainsäädäntömuutoksia, niin Achmea sanoi Slovakian hallitukselle "see you in court". 1,5 vuotta sitten luxemburgilainen tuomioistuin jäädytti Slovakian valtion Luxemburgissa olevat varat, koska Slovakia oli hävinnyt Achmeaa vastaan tässä välimiesmenettelyssä käymänsä jutun. Tässä on myöskin Suomen terveydenhuollon virkamiesten kannalta tärkeä opetus. Mikäli tämä järjestelmä toteutuu, Suomen terveydenhuoltolainsäädäntö jäädytetään sellaiseksi kuin se on tällä hetkellä. Kaikki siihen tehtävät muutokset tulee olemaan ulkomaisten sijoittajien tarkastelun kohteena. Ja minäpä kysyn, että missä on se suomalainen virkamies, joka kun amerikkalainen suursijoittaja edustaja tulee sinne ja sanoo, että see you in court, on valmis sanomaan, että see you in court, kun hän tietää, että keskimääräisesti kuluja tulee yhdestä tapauksesta, riippumatta siitä, onko kanne oikea tai väärä. Keskimääräisesti kuluja on 8 miljoonasta 30 miljoonaan dollaria. Tähän sopimukseen sisältyy eräänlainen hiljaa räjähtävä pommi. Se on tämä välimiesmenettely. Sillä siis perustetaan suomalaisen ja eurooppalaisen oikeusjärjestelmän rinnalle toinen oikeusjärjestelmä. Sellainen oikeusjärjestelmä, joka on avoin vain amerikkalaisille sijoittajille. Nostetaan siis eräät kysymykset pois eurooppalaisesta oikeudesta, viedään ne tuonne ratkaistavaksi tällaisten liikejuridiikan koulutuksen saaneiden ihmisten keskuudessa. Tämä on aivan sietämätöntä. Niin, luovutetaanko tässä pois demokraattista valtaa? Ilman muuta luovutetaan tällaiselle valitsemattomalle liikejuristien joukolle, jotka kokoontuvat jossain Genevessä tai Washingtonissa. Onko siellä tehtävänä ratkaista, miten Suomen sosiaalilainsäädäntöä tai terveydenhuoltolainsäädäntöä tulee säätää?